kiertää viivan Irvingille. Irving kääntää DeShenolle. DeShen uudestaan Irvingille ja Irving laukoo maalle. Torjuu, mutta palukiekko. Se menee sisään ja Saipa johtaa 2-0 maalin edustalla. Ville Meskanen on nähdäkseni maalin tekijä. Ja Saipalle 2-0 ylivoimalla kovaa kohtaloa tulee vielä tuonne tilanteen jälkeen, mutta se tuskin haittaa me tällä hetkellä sillä, että lukemat kotijoukkueelle 2-0. DeShenko. DeShenko ja koti yleensä lyö tahtia. DeShenko maalin eteen, seuraava paikka ja Ville Meskanen onnistuu toistamiseen. Jälleen ylivoimalla Saipa iskee ja nyt on kyllä yltiön tehokas kotijoukkue ensimmäisessä erässä. 3 maalia ja Jakub Maalekilla torjuntoja ei tuskin ole kuin se 2-3. Saipa naulaa käytännössä jokaisesta paikasta, jonka se saa. Ja tämä viimeisin ylivoimalla. DeShenko, Meskanen vaihtaa puolta. Virtanen ajaa saman tien ja menettää kiekon. Meskanen pääsee alivoimalla karkuun ja Ville Meskanen iskee kypärätempun ja hatut lentävät kentälle. Ilves kasvatti rokottaa nyt oikein isolla kädellä. 4+4 tällä kaudella. Tänä iltana 3 maalia. Ei epäilystäkään, ei puhettakaan, kuka on tämän illan hahmo tässä vaiheessa. Hän on Ville Meskanen. Pääsee Meskanen.